Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan tällä talvisella Vesalan montulla ja testailemassa vähän uusia Royal linjan kiekkoja. Eli meillä on tässä Royal Fate, Royal Trust, Royal Grace ja sitten Royal Rive. Ja lähdetään näille pelaamaan rundia. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Mä oon näitä muutaman kerran jo heitellyt, mutta testaan vielä ja näytän teille vähän miten nämä toimii. Eli eka tää Royal linjan putteri, tää feitti. Annoin aika paljon kulmaa, että se ei ihan noin ylivakaa oo, mutta aika suoralentoinen kiekko. Sitten on tää Trusti, joka oli siinä toisessa mysteeriboksissa. Eli toi Trusti on sitten vähän ylivakaampi midari. Ei mikään jyrä, mutta tavallaan mulla sopisi niinku bagissa gatekeeperi ja sitten niinku ankkuri väliin. Varmasti tulee käyttöä. Sitten Royal Grace. Tällä mä en oo varmaan muuten ehkä yhden heito heittänyt. Distasen driver on kyseessä. Tää on aika alivakaa aloittelijaystävällinen distance driveri, että heiti aika hiljaa, mutta sain silti aika hyvää flipiä siihen. Sitten mulla on itse kaksi näitä rivejä. On tää Mystery Boxa tullut ja sitten lähetti mulle Ruotsista vielä tämmösen keltaisen. Se on vähän vakaampi yksilö, niin mä käytän näitä molempia tässä kierroksella. Teka tää sininen eli vähän alivakaampi. Siellä on. No niin, ollaan takalla väylällä. 120 metriä, 7 metriä alamäkeä. Lähdetään tällä keltaisella riveellä. Isoa hyssää vaan. Mäpä sisään. Tuli keskeltä ulos. Älä viite! Ei jäänyt paljon hommia. Mä olisin ollut holarilla kiva aloittaa, mutta nyt kävi näin. Sitten kakkosväylä on tämmönen vähän erilainen, mitä yleensä Suomessa on nähty. Tämmönen, pitää heittää tämmönen taivasantsa. Ja sitten jossain kohtaa pitäisi sitä feidaamaan takaisin. Tämmönen niin kuin S pitäisi tehdä, iso S. En ole varmaan montaa birdia tähän ottanut. Lähdetään tällä samalla ylivakaalla liikenteeseen. Joo, tosiaan kävin semmonen mäihe, että etittiin eka tossa joku reilu 5 minuuttia ja oltiin jo luovuttamassa, mutta oli vähän liidelly. Ollaan joku 50 pitkänä. Auttia ei vissi ollut, niin jatketaan täältä.
ollaan vitosväylällä. Ja on tämmönen kuin monsteriväylä nimensä mukaisesti. Mittaa 300 metriä par vitonen. Mä lähden tällä sinisellä riveellä. Tule. Jees, se on ihan täydellä. Vähän matala, mutta hyvä on. Nyt on about puolet väle jäljellä väylästä, että saatiin joku 150 tässä avauksessa. Tämä on samaan monen vielä jäljellä, mutta vähän ylämäkeen. Lähdetään yrittää, jos saataisiin eagleä aikaiseksi. Ei mitään jaksa mitenkään. No, helppo birdi. Tämä on talvella vähän erilaista tämä pelaaminen. Pituudet hävii ihan. Kesällä, niin kun oli ekan kerran, niin sain toisen heiton tuon kummun yli tuonne auttiasti. Vähän on eri meininki nyt. Joo. Tää on kyllä siisti väylä. Ekan kerran, kun kesällä käytiin, niin tuli sellainen fiilis, että on jossain videopelin maailmassa, kun tämmöinen kumpare täällä. Mutta... ei mihin. Jäi tänne reilu kymppi jäljelle, mutta ei oo ihan simppeli. Aika pahasti on oksat ees. Yritetään. Ei. Tää on näin siisti pilliväylä. Jokaisella radalla pitäis mun mielestä olla tämmönen. Tää trasti on ehkä ihan inalli ja ylivakaa tähän. Mut mä yritän runttaa tän silleen, että päästäis mukille asti. Ei. Se on varmaan aika jees. Rehellisesti varmaan paras avaus, mitä on tähän ikinä heittänyt. Tää on kyllä hyvä, jos tästä birdia saa. Tässä tuntuu aina, että tässä on pikku vastainen tuolla. Tavallaan tänne päin, että kaikki kiekot on jotenkin alivakaampia tässä. Ja toikin niin pikkusen flippas jopa yli. Vaikka niinku normaalisti tasaisella se on semmonen suora ja feidi mulla. Joo. Väylä 11, tämmönen väylä. 104 metriä on ja vähän kaartaa vasemmalle. Puhutaan paljon. Yritetään päästä trastilla pöntölle. Vähän kolistiin lopussa puuhin, mutta jäi vielä birdit säänsi. Se mikä on räpeä. Tuo on tämmönen Tuomas Hyytiäinen putti. Eikä toinen. Ei. Seuraavalle väylä. Ehdoton lemppareista mun kiekoista on ollut kyllä tää trasti. Tää on just niinku aluksi sanoin, niin vähän sitä gatekeeperia vakaampi. Ja mä oon ehkä kauella, niin
vähän semmoista niinku toivonutkin ja kaivannut. Että on sille joskus sillä gatekeeperillä joutunut vääntää aikamoista kulmaa siihen heittoon, mitä tällä ei sitten tarvitse tehdä. Että tää kyllä ehdottomasti menee bagiin. Tämähän ei ole siis vielä edes PDG:ää hyväksytty. Että se varmaan nyt niinku muutaman viikon sisään hyväksytään. Et sitten pääsee ihan PDG-kisoissakin tälle pelailemaan. Nyt ollaan väylä numero 12. On tämmönen oikein kunnon antsapommiväylä. Tai oikeastaan kesällä, niin tää oli mulle oikeastaan hysseväylä. Et kesällä niin pysty vielä heittää pitkälle, niin sai ton kuoppa tonne. Tässä toi metikkö, niin sen yli. Mutta nyt talvella ei riitä. Talvella ei riitä käsiä sieltä, niin pitää heittää tuolta aukosta pitkin. Lähdetään nyt tällä Graceillä. Mä oon tätä kun yli kerran tällä kesällä heittänyt, niin päästään testaille tätäkin vielä. Vähän aliarvioin tuo kiekon alivakauden, että ihan liikaa hysseä laitoin. Jes. Tää meni vähän vihkoon tää, mutta yritetään nyt scramplaa paari täältä. Nyt jää ekaa kertaa vähän antaa töitä paariin, mutta yritetään nyt selvitä bogifriin. No, bogi sentään. Ei isompaa kalaa. Tässä on sekin ihan hyvin mahdollista. Tänne oikein komia tämmönen liitetysväylä. Se on vähän ehkä vastatuuli, mutta yritetään saada mahdollisimman iso fleksi tonne sinisellä riveellä. Ei hyvä. Joo, meni vähän mörriin tää ekaa, mutta lähdetään vähän riskillä. Tuossa on niin pieni aukko. Niin Antsalla tällä vakaalla driverilla. Oi vitsi, että oli hyvä. Osuu vähän vielä puu. Ai. Ei, vähän vasurista. Toinen bogiputki, ei hyvä. Tossa ihan pro-tippinen kaikille, niin jos eka heitto menee niin kuin pahasti mettää, niin siitä, mitä ei ehdottomasti kannata tehdä, niin yrittää jotain sankariheittoa sieltä niin kuin korille, vaan vaikka tyytyy siihen niin kuin paariin. Et tossakin, kun eka meni mettään, niin jos toisella vaan meni ulos, vaikka sivulle, siitä olisi ollut helppo neppi vaan korille ja sitten nostaa paari. Mut nyt kun lähdettiin keulimaan, niin tuloksena oli bogi ja paha mieli, että kannattaa valita tarkkaan. Joku on kirjoittanut tähän, että holeini on, mutta veikkaan, että on kyllä jäänyt tekemättä. Mutta älkää tussatko noita koreja, niin ne on ruman näköisiä. Ja alas. Ei näin. Tuo on aika tyly tuo alaradan kolaus tuossa. No, päästiin ainakin bogiputkesta pois, jos ei muuta. Ollaan tosiaan 15 väylällä. Tää on semmonen, kun mä ekaa kertaa tähän tulin, niin ei kyllä mennyt pokka pitää. Siellä joku vissi heitti holari. Tuuppa tähän kattoo vielä. Ei varmasti löydy Suomessa tämmöstä väylää. Aika mielenkiintoinen. Mut ei oikeesti, ei oo hirveen helppo loppujen lopuksi. On niin kapea. Et mitä mä oon tähän yrittänyt, niin on vaan puttaamalla, mutta se ei oo. Sekin on yllättävän vaikee. Lähetään testaa. Matias on tässä ihan pirun hyvää, että se pisti alarantaa viimeksi kun oltiin. Ei ollut hyvä. No
Mietin, että tulisiko kierroksen eka hyvää putki, mutta ei. Sitten on väylä 16. Riittäispä. Mutta 134 metriä on aika säälittävää kyllä. Että kyllä semmonen menee helposta hyssessä vaan. Joo. Kyllä tulee. Vähän jäi leveäksi, mutta kyllä varmaan ihan ringissä ollaan. Ollaan tokavikalla väylällä. Korri on suurin piirtein tuolla, eli pitää heittää sinne antsa. Mä lähden tällä trastilla. Vähän jää varmaan matalaksi, muuten ei ole hyvä. Ollaan nyt viimeiselle väylälle selvitty ja palataan feitillä. Voi voi. No, ei siinä paljon jäänyt. Jep, siihen on hyvä lopettaa tää kiessi. Tosiaan saatiin nyt kiessipakettiin. Mä en ole ihan varma, että minkä tuloksen mä pelasin, mutta mä laitan sen tähän johonkin, niin näette siitä. Ja kiekoista niin tykkäsin kyllä, että erityisesti se raivi ja sitten se midaritrasti, niin on kyllä mun lemppareita. Ja varmasti tulee bagiin menemään. Tai eipä siinä. Kiitos, katsotte videon ja palataan ensi kerralla asiaan. Morjens.